Moikka! Nyt on tiistai ja on kävelyllä. Ihana ilma on. Jotenkin lämmin, mutta vähän pilvistä. Mutta jotenkin ihana semmonen lämmin. Ajattelin tästä aloitella vähän uutta videota. Ja ihan tämmösiä arkisempia juttuja. Ja mitäs nyt olisi ohjelmassa, mietin tässä, mutta en silleen tiedä. Mutta nyt on ihana, kun alkaa noi Euroviisuhulinat. Tänään on semifinaalit. Ja sitten on kiva, kun alkaa MM-jääkiekko perjantaina. Minun on ainakin tällä viikolla kivoja juttuja. Ehkä tänään johonkin kaupalle ja semmoista. Katsotaan tossa myöhemmin. No niin, nyt tuli lähdettyä tämmöiseen auton huoltojuttuun tai oikeastaan tarkistukseen, kun autossa on jotakin vikaa vähän, niin pitäisi tarkistaa, että tuleeko mitään semmoista koodia tai mikä se on, semmoisella laitteella katsoa, että onko jotain merkkejä jostain. Mikään vikavalo ei ole syttynyt autoon, mutta jotakin häiriö on tuossa ajaessa, just kun käytiin siellä Helsingissä silloin perjantaina, niin siinä huomasin, että nyt on jotain vikaa. Mutta mennään nyt tarkistamaan sitä. Siinä on nyt se laite laitettu kiinni, ja katsotaan näyttääkö se mitään vikakoodia tai mitään. Tuolla sisällä on sitten kyllä huoltomies katsomassa sitä tietokoneelta. Odottelen täällä autossa tässä nyt. Sitä kokeilla ensiksi ja sen jälkeen polttoainejärjestelmän puhdistusainetta voi kokeilla ja semmoista, että niillä nyt ainakin ensin ja katsotaan sitten. Nyt on jo keskiviikko ja mä ajattelin, että mä alan vähän imuroimaan. On nimittäin hiekkaa tosi paljon tullut sisään. Sanoisin, että kesällä ei tule näin paljon, että tämä kevät on semmoista aikaa ja eilenkin tuli vähän vettä, ripsautti, niin se on semmoista, että tulee kyllä sit tarttuu kenkiin ja muutenkin kyllähän roskaa näyttää tulevan, mutta aloittelen nyt imuroimaan. No niin, nyt on imurointihommat tehty ja sit mä ajattelin vielä vähän keittiöä tässä siivota. Mä eilen katsoin niitä Euroviisujen semifinaaleja jonkun verran ja en kyllä loppuun asti jaksanut. Mutta en mä oikein osaa sanoa, että Suomi nyt on ihan hyvä. Mutta en oikein osaa sanoa niistä. Siellä oli kai Kreikka oli joku ennakkosuosikki myös.
kai Suomikin on, mutta en mä osaa sanoa, että musta se oli aika erikoisen näköistä se Kreikan meininki. Saat nyt nähdä sieltä. Tulee vielä toinen semifinaali torstaina ja täytyy katsoa, minkä verran taas siitä tulee katsottua. Kyllä mua sitten kiinnostaisi katsoa se itse kisa lauantaina. Mut silti mä en haluaisi, jos mua nukuttaa, niin mä en haluaisi valvoa ehkä ihan loppuun asti. Mutta sit toisaalta, niin nyt kun siellä on taas Suomella tommonen hyvä esitys ja muuta, niin kiinnostaisi kyllä. Että ehkä joutuu valvomaan sitten. Sitten perjantaina alkaa ne MM-lätkät. Sitä mä seuraan, vaikka muita tommosia jääkiekkojuttuja juurikaan. Kato, olympialaisia ja MM-kisoja tulee katsottua. Mutta se on myös semmonen, että aina kun alkaa ehkä ne ekat pelit ei ole. Kyllä mä niitäkin varmaan katon, jos mahdollista. Mutta sitten kun ne menee vähän eteenpäin ja alkaa tulee vähän niinku... Onpas huono rätti, olisiko uusi. Sitten kun ne menee vähän eteenpäin ja alkaa tulemaan jännitystä mukaan siihen peleihin, niin sit niitä on kyllä kiva seurata. Ja nyt kai ne kai tulee aika hyvää aikaa myös. Ainakin nämä ekat pelit. Mä en tiedä sitten tuleeko aikatauluihin muutoksia, mutta nämä ekat pelit, niin Suomi-Saksa oli joskus 5 aikaa perjantaina. Ja oliko lauantaina Suomi-Unkari samoihin aikoihin. No niistä nyt ainakin kiinnostavampi on toi Suomi-Saksa-peli. Luulisin. En tiedä. Ei ainakaan Unkari aiemmin ei ole ollut mikään huippumaa, mutta Saksahan on ihan hyvä. Se voi jopa yllättää. Mutta ei koskaan tiedä varmaksi, että on melkein mikä vaan maa, niin ei voi sanoa etukäteen, että mikä peli on ihan varma ja selvä. Aina tulee jotain yllätyksiä. Mutta se jää nyt sitten nähtäväksi. Niinköhän mä laittaisin tonkin tosta omaan huolinkeräykseen. Joo, niin aina tulee jotain yllätyksiä silleen. Siitä se onkin kiva seurailla niitä, kun ei se koskaan ole niin kuin sanottu, että mikä tulos on varma ennen kuin peli on pelattu. Nyt mitä katsoin tuossa, tai on mulla nytkin tuolla TV auki, mutta mitä tuossa puhuttiin säätiedoista, niin viikonlopuksi tulee tosi lämmintä, mikä on ihanaa. Mä niin toivon, että nyt olisi jo vähän lämpöisempää. Ja sit sanottiin, että ensi viikko on lämmin. Se on tosi kiva juttu. Toki sen jälkeen oli jo joku viileneminen tulossa, mutta ehkä sitä ei kannata tässä vaiheessa vielä miettiä. Että täytyy ottaa vastaan aina se, mikä tulee. Ja sen mukaan elellä, mutta onhan nyt ollut jo hienoja kivoja päiviä, mutta ehkä ei ihan vielä ole sellaista kunnon kesäpäivää ollut. Tää pitää kyllä, tää on ihme. Mulla on tämmönen ihmeellinen smoothie tippo tai tuosta koneesta, niin tää on kyllä niin hankala puhdistaa. Mä joudun jättää sen tähän vielä likoamaan. Se oli jo, mutta mä laitan nyt tähän pesuainetta. Se ei vaan niin meinaa lähteä. Hankalan muotoinen ja hankala vähän saada puhtaaksi. Niin siitä ilmasta, joo sen verran vielä, mitä mä nyt tässä höpisin, että ei ole ollut ihan semmosia, vaikka paljon on tullut ulkona aina tosta ja grillailtuu jopa ja kaikkea, mutta vielä ihan semmoset kunnolla yli 20 lämpötilat. Tai 20 oikeastaan on ollut vielä aika, ettei paljon ole ollut. Toki on ollut paljon jo ihan kivoja keväisiä päiviä, mutta ihan sellaista mun mielestä sellaista kunnon kesäistä päivää, mitä ei ole vielä ollut, niin sitä odotan.
Huomenna on sitten toi helatorstai, eli pyhäpäivä. Sekin nyt vähän tuli yllätyksenä jotenkin mulle, tai kyllähän mä tiedän, mutta et se on nyt jo. Mä ajattelin jotenkin tässä, että se on niinku ensi viikolla, mutta ei, kun se oli jo nyt. Huomenna varmaan Jemina tulee käymään kaverin kanssa, niin se on ihan kiva. Tämä on aika vaikea tässä tää tämmönen, miten tää nyt on, joku kivipinta tässä pöydässä on, niin vaikea aina niin puhdistaa. Se on vähän semmonen, että siihen niin jämähtää kiinni kaikenlainen. Usein semmoista vähän tahmeita ja muuta, että se on vaikea niin saada näyttämäänkin ihan puhtaalta. Mä en tiedä mikä siinä olisi paras puhdistustapa, että se näyttäisi niin myös siistiltä. Kyllähän tällainen pyyhkiminen auttaa, mutta usein tuntuu, että kun siihen sitten valo heijastuu, niin se on vielä vähän semmoinen, pitäisi kai kuivata hyvin sitten kans vielä jollain. Muuten tää on kyllä kiva. Musta tää on niinku semmonen kiva ja nätti pinta. Noin. Jos taas jotain pieniä hommia vielä tekis, mutta näköjään tässä tulikin mun tämmönen, mä ajattelin, että mä imuroin, mutta nyt mä vähän teen muutakin, tämmönen siivoushetki. Täällä mä menen metsässä. Käki kukkuu tuolla kovaa ääneen. Tää on ihana tällainen polku täällä metsässä. Nyt on ihana tunnelma, jotenkin niin tyyntä ja rauhallista. Ruiskaunokin istutusta. Laitetaan vähän tämmöisiä pataa nyt näitä. Nyt vaan, tässä oli viime vuonnakin, mutta mietin, että tarviiko olla 1 tai 2 pussia. Katsotaan sitten miten tulee. Viime vuonna tuohon tuli ainakin hyvä ja tuuhee semmonen kaunis ruiskaunokki rykelmä. Mä menen vielä kastelemaan ton. Että lähtis sitten. Voi näitä välillä vähän varmaan kastella, mutta kastellaan tätä nyt. Kun nämä on istutettu, niin se on hyvä. Noin. No niin, nyt on maanantai ja viikonloppu meni Euroviisut ja ihan hyvin meni. Mä en odottanutkaan voittoa, niin jotenkin se oli ihan hyvä tulos ja mä ainakin olin tosi tyytyväinen ja mun mielestä oli nämä esiintyjätkin itse oli tosi tyytyväisiä, Linda ja Pete, että olihan niillä hieno Euroviisuviikko ja kaikki se varmaan se kokonaisuus, ettei sitä kannata jäädä harmittelemaan, koska ne on ne raadit ja
yleisö voi olla nuorta porukkaa ja kaikki, niin ei sitä kannata sen enempää jäädä miettimään, että minkä takia nyt ei pärjätty ton paremmin. Ja toihan on tosi hieno Suomelle joku 6. sija, että kun miettii takavuosia, niin eipä niitä pisteitä herunut välillä juuri ollenkaan. Mut joo, se siitä asiasta. Ja nyt mä tulin tähän laittamaan yhdet itse asiassa uudet housut, jotka myin Vintedissä pakettiin. On ollut mulla parisen vuotta ja ei ole tullut käyttöön. Kokeillut toki näitä on, mutta nämä ei ole ollut mua varten nämä housut. Niin nyt ne meni kaupaksi. Ja nyt mä laitan ne sitten pakettiin ja postitan ne uudelle omistajalle. Tää on tosi kätevä mun mielestä. Mä oon käyttänyt tätä Vintedia ihan siitä alusta asti, kun se tuli. Niin mä sitten silloin kyllä vähän epäilyttiin, lähdin rohkeasti vaan mukaan ja aloin niinku käyttämään ja olen sekä myynyt että ostanut ja ei mulla ainakaan ole huonoja kokemuksia juurikaan. Toki joskus se harmittaa, että kun ei voi sovittaa sitten näitä vaatteita, jos tilaa, niin siinä on tullut muutama hutiostos, mutta pääsääntöisesti niin tosi niin kuin hyvin mulla on ainakin mennyt ja olen saanut hyviä tuotteita lähes aina. Ja kaikki on toiminut tosi kivasti. Että joskus on ollut silleen, että joku on varannut jonkun, mutta ei ole sitten niin kuin ottanutkaan. Mutta se nyt sitten ei sillä lailla haittaa. Ja kyllähän se joku sitten voi ostaa. Että siinä mielessä sekään ei ole mikään ongelma. Tietysti se olisi aina kiva, että jos joku ostaa, niin sitten ottaisi sen tuotteen myös. Nyt mulla on semmoinen tilanne, että varmaan tämän jälkeen alan tätä videoa nyt lopettelee. Tässä on jo monelta päivältä. Ei mitään kummempaa, mutta noita arkisia juttuja. Niin lopettelemaan tätä videoa. Ja sitten tuleekin pieni paussi varmasti näihin videoihin nyt. Mutta tulee sitten taas vähän myöhemmin videota. Ja mä ajattelin, että nyt on vähän tommonen, vaikka ei aurinko paista ihan kirkkaalta taivaalta, niin mä ajattelin, että mä voisin vähän tuohon loppuun kuvata omenankukkia, koska ne alkaa nyt olemaan melkein jo parhaimmillaan, niin vähän niitä tuohon loppuun vielä laittaa, niin sitten niitä voi ihastella, niin semmoisen pienen pätkän ehkä tuohon loppuun kuvaan. Mutta mä luulen muuten, että tämä video oli tässä ja tähän on tosiaan, en muista nyt ihan kaikkea, mutta sellaista vaan on ollut vähän siivoushommaa ja jotakin semmoista. Noin. Sitten mä aina näitä paketteja, kun mulle on tullut, niin on vähän säästänyt, niin sitten voi käyttää näitä uudestaan. Ja tässä on tosi kätevä tää systeemi, kun tällä koodilla sen sit voi vaan luovuttaa postiin ja sitten se menee perille. Mutta joo, niin katsotaan nyt, että ton sään mukaan, että jos mä vähän vielä omenankukkia kuvaisin loppuun, mutta muuten niin sitten nähdään taas seuraavan videon parissa. Siinä nyt voi hetki mennä ennen kuin se tulee, mutta jossain vaiheessa sitten. Moi moi!